tässä on semmonen vanha kartta Ahlaisten kaupoista eri aikoina. Kauppoja on ollut varsinaisesti yli 40 tässä Ahlaisten alueella. Samanaikaisesti on ollut semmoinen vähän toistakymmentä kauppaa. Paitsi nykyisin ei ole kuin yksi. Ne on eri syistä sitten aloitettu ja lopetettu. Mutta tässä nyt kuitenkin näkyy täällä, että täällä on tämä Lampin alue, missä on ollut Lampissa kauppoja. Täällä on Kellahden kauppoja. Tässä on Ylikylän kaupat ja sitten Alakylän kaupat. Täällä on sitten näitä, mennään tuonne Merikarvialle päin, niin siellä on sitten muutama kauppa ollut siellä täällä. Ja sitten on ollut myös tämmöistä muunlaista kauppatoimintaa, kuten on ollut joku vene, josta on myyty, niin kuin nykypäivänä on ollut vielä, tai lähivuosina näitä kauppa-autoja, niin samalla lailla oli vene, josta myytiin tavaraa. Sitten oli pari muutakin tuommoista kauppavenettä, jolla vaan kuljetettiin tavaraa. Tilattuja tavaroita yleensä. Plus sitten rantakaupungissa oli neljä eri kauppaa. Eli tässä on ollut ihan vierekkäin kaksi kauppaa. Aivan vierekkäin. Oli Vären kauppa. Lähinnä tämmönen jonkun verran leipomo ja tämmönen liike. Ja sitten siinä on ollut vieressä tämä, mikä se nyt sitten olikaan, Johanssoni kauppa. Tämä Frederik Nummelini, niin se on ilmeisesti ollut tässä ennen Värettä, tässä nykyisen Härkyskujan varressa. Just siinä, kun sitten se tie kääntyy sinne rantakaupunkiin. Luodoissa on ollut pari kauppaa ja sitten tuolla Ylikylässä on ollut kymmenkunta kauppaa. Lampissa 4 tai 5, osittain samassa paikassa, periytynyt vaan toinen toisensa perään. Sitten on Pirttijärvi, Pohjajoki, Kellahti, Lampaluoto, missä on ollut aina muutama kauppa perää yleensä. Tämä oli aikamoinen supliminen tässä. Tästä lähtee tämä nykyinen Ämtöön tie, mistä mennään tuota Kellahdelle. Ja siinä oli monta kauppaa, ihan täällä rannassa oli muutama ja sitten tässä tuota ison tien varressa. Nämä Ylikylän kaupat oli kaikki tässä tien varressa. Kaikkea muuta täällä sitten on ollut myös, ei pelkkiä kauppoja. Täällä on sitten toiminut leipomoita, kahviloita, apteekkeja, pankkeja ja tietysti sitten näitä muitakin partureita, kirjakauppoja, kalakauppoja, huolintaliikkeitä, autokorjaamoja, autohuoltoasemia ynnä muuta.
minun muistini aikaan, niin täällä oli Putajalla oli kauppa täällä rannassa, sitten oli Kansalla kauppa ja sitten oli Satakunnan osuuskauppa ja sitten oli Lehtosella kauppa. Pienellä alueella oli neljä kauppaa toiminnassa samaaikaisesti.